helppo ja turvallinen. Siis ei ole mitään rakettitiedettä sillä tavalla, että erittäin helppokäyttöisiä ja nopeasti oppii käyttämään jopa tämmöistä korkeaparastokeräilijää, että muutamassa tunnissa tuntuu ihan luontevalta ja vaikka korkeallakin ajetaan ja näin poispäin, niin ihan luontevaa hommaa. No mä yllätin ehkä vähän. En nyt ole mitään korkeapaikan kammoa tai tämmöistä. Mutta mä voisin kuvitella, että vaikka mulla semmonen olisi, niin se ei tunnu niin pahalta. Sä oot kuitenkin tuolla hytissä niin tavallaan suljettuna siihen, että sä... Ei se... Pahalta se ei tuntunut kyllä ekaa kertaakaan. Ja tietysti välillä voi tulla semmoisia tilanteita, kun on vähän raskas lava ja näin, niin saattaa vähän heilahtaa näin. Se tuntuu ensimmäisen kerran ehkä vähän oudolta, mutta kyllä sen kanssa oppii sitten olemaan, että... Ei ole mitään dramatiikkaa sillä lailla ollut, että kaikki on toiminut ja tietysti tämmöiset kuluvat osat, niin nehän vaihdetaan silloin, kun ne hajoaa ja sillä selvä, mutta ei mitään isompia ongelmia. Se luotettavuus on ollut A ja O tässä. Hyvä huolto, se on äärimmäisen tärkeä asiakkaan näkökulmasta, että se huolto reagoi nopeasti ja se on asiantunteva ja se meillä on niin kuin todella hyvin hanskassa. Että asiat on tutkittu ja tehty kyselyitä ja muita ja tulokset oli erittäin meitä miellyttäviä. Tuntuu, että oikeastaan jokainen uusi malli, mitä tässä on mun aikana tullut, niin on lähtenyt se trukin suunnittelu sieltä kuljettajasta eteenpäin. Että se ergonomia on tärkeässä roolissa. Kyllä penkkiä saa säädettyä ja ohjauskonsolia saa säätää sitten sen mukaan, että seisotko, istutko. Valot on, peilit, tuuletus. No jos ihan rehellisiä ollaan, niin ei sitä nyt hyötyä ole sillä, että no tuolla ylhäällä katossa katorajassa on siis kesällä erittäin kuuma, kun hellettä on ollut viikon verran ja lämpö nousee kattoon, niin siellä on kuuma. Ei tämä nyt ehkä ihan ilmastointiin ole verrattavissa, mutta joillekin voi olla pieni plussa. Kun meillä on hyvä näkyvyys, meillä on hyvä työergonomia ja meillä on hyvät hallintalaitteet ynnä muut, niin se tietysti vaikuttaa myös sinne työturvallisuuteen. Monelle se työpaikka on se Junghaerihin penkki, siellä pitää 7,5 tuntia päivästä, niin sillä on iso merkitys, että minkälainen se kone on. Kyllä tämä on niin, kaikki niitä tarpeita, mitä meillä täällä on, niin hoitanut hommansa. Meidän sähkökoneella päästään kumminkin pienimpään virrakulutukseen ja suurimpaan tuottavuuteen oikeastaan joka mallissa. Tällä hetkellä trukkimarkkinoilla se on iso etu meille. Ja kun meillä tosiaan ajetaan aamu 6:00 ilta 10:00, sitä ajetaan koko ajan periaatteessa. Että yllättävän hyvin kestää. Joka toinen päivä meillä periaatteessa on ladataan akut, oli sitten tyhjä tai ei. Että kyllä sillä joskus on viikonkin päästelty periaatteessa latinkin sitten, mutta se on, riippuu ihan viikosta, että minkälaisia päiviä on. Tässä varastossa kyseisessä näkyy, täällä on lankaohjaus, induktio, lanka upotettu lattia, jota kone sitten seuraa ja paikantaa itsensä. Ja kone hakee itse tuon langan ja silloin kun halutaan mennä tietylle käytävälle, se hakee langan ja ohjaa itsensä käytävään tosi sujuvasti. Tämä tietysti asettaa lattialle jonkin verran vaatimuksia. Että verrattuna sit toiseen ohjauksen, kiskoohjaukseen, niin tässä ei oikeastaan huoltokuluja tule. Että se lanka on tuolla lattiassa ja se pysyy siellä. Että kun taas mennään kiskoohjaukseen, niin meillä on kumminkin isot massat, jotka liikkuu koneessa. Ohjauskiskot yleensä vaatii jonkunnäköistä huoltotoimenpidettä aika ajoin. Ei sinänsä. Meillä on joskus ollut lähtenyt vähän mureneen tuolla yhdessä käytävässä, niin sitten siellä meni tuo lanka poikki. Niin silloin se ei toiminut. Se on jostakin kohtaa poikki, niin se vaikuttaa, lamauttaa koko systeemi, niin silloin ei. Mutta sekin oli, liitettiin vaan takas oman huoltomiehen kautta laitettiin yhteen ja rupes pelittää heti, ettei se ei ollut sen kummankaan. Joo, tosiaan hyllymarkkinoille oikeastaan vastikään tässä viimeisen vuoden aikana tosissaan rynnitty, että on niitä aikaisemminkin myyty takana oleva hyllystö on reilu 5 vuotta ollut tuossa pystyssä ja tämäkin myytiin kokonaisuutena asiakkaalle, trukki, hyllyt, asennus, lankaohjaus ynnä muu, että tehtiin asiakkaalle helpoksi kovissa käyttökohteissa ja missä vaaditaan kumminkin sit tuottavuutta ja ergonomiaa, niin tällaisissa ollaan tosi vahvoilla. Kyllä mä voin suositella.